sanotaan näin, että piikkinähän tämä on niinku uudistunut nyt tälle vuodelle täysin kokonaan. Uusi runko, takahaarukka, moottori. Moottorista voi mainita sen verran, että siinä on muuttuva venttiilin ajoitus. Ja kyseessä on niin sanottu täystehoinen, eli 11 kilowatin laite. Itse asiassa tässä on tämän uuden moottorin myötä niin päästöt on pienemmät kuin aikaisemmin ja kulutus on pienempi kuin aiemmin, mutta sitten silti täystehoinen. Eli sillä muuttuvalla venttiiliajoituksella niin saadaan erittäin hyvä vääntö ja yläteho niin sanotusti. No, tässä ei ole ajoavustimia, eli ihan perustoiminnot hallintalaitteessa ja mittaristo on aika kookas ja hyvin selkeä. Siinä on kulutukset ja keskikulutukset ja vaihdevalot ja kaikki muu tarpeellinen. Upsidan etupaa löytyy tässä ja joka tuo sitä omaa jäykkyyttä ja stabiilisuutta tähän laitteeseen. Ja ajovalot on muuttunut LED-tyyppisiksi ajovaloiksi. Ja kokonaisuudessaan tämä on täysin uudistunut MT125.